No niin, täällä on tää kaivuri vielä ja tuli mieleen, että toi yksi homma piti katsoa. Eli tässä on tämän sylinterin suojapelti, mikä liukuu tuossa mukana aina, niin se on taas taipunut tollaseksi ihan luokille. Ja se on ennenkin sen ainakin kerran suoristanut, mutta se ei jotenkin kestä se. Siihen tulee aina, tässä on useampia käyttäjiä tällä koneella ja se saa siipeensä, niin siihen pitää koittaa jotakin keksiä vahvistusta. Se on ihan tollanen suora ja se ei tietenkään kestä kun sitä vasten joku nostaa jotain. Tietenkään sais, mutta joskus joutuu ottaa tukea vasten, jos ei, en tiedä mihin sitä sitten on käytetty, että se aina vääntyy, mutta sille nyt pitää ruveta jotain keksimään. No niin, nyt sitä on sen verran saatu murjottua tuossa prässissä suoremmaksi, että sehän näyttää melkein hyvältä. Niin, jos siihen nyt saisi laitettua kulmaraudan kiinni tähän päälle. Tällä tavalla. Niin sittenhän siitä voisi tulla vähän vahvempi tästä systeemistä. Tollanen. Nyt tempasta se poikki tosta ja ruveta hitsaamaan. Sehän oli tehtävä tosta päästä 45 asteen kulmaan suurin piirtein viisto, ettei tähän jää terävää nurkkaa tähän. On hirveä terävä tämmönen kulmaraudan nurkka. Nyt se on sitten siihen laitettava paikka. Nähdään tosta sit paremmin, kun se on vähän enempi valmis, että minkä takia. Noin. Nyt se on siinä jo kiinni ja pysyykin tietysti. Mutta tyypillinen tilanne, että ei oikein viittis kaikkeakaan hitsata ja jos ei hitsaa, niin sitten noi välit ruostuu, vaikka se miten maalaisi. Onko se niin väliä tuossa kaivurissa sitten, mutta vähintään se on aika raskaasti nyt vahvistettu, että ei se nyt heti hötkyile siitä mihinkään päin. Noita jäi miettimään noita välejä ja kyllä mä sen nyt hitsaan, ei se kauaa kestä, niin hitsaan ne sitten täyteen noin välitkin, niin sitten siitä ei, kun takusta ei pääse maalaamaan, niin sehän vuotaa ruostetta sitten joka tapauksessa, niin ehkä se on nopein tapa hitsata se nyt vaan. Ja tämän päällisen mä kanssa hioin, tässä on aika terävä nurkka tässä tällaisessa terävänurkkaisessa kulmaraudassa, niin nyt siihen on helpompi kajauttaa sitten käsivartensa tai päänsä tohon. Niin. Okei, siinä se on nyt suojapelti paikallaan ja tuolta se nyt valmiina näyttää. On saanut maalia pintaansa ja sillä on nyt vähän kaiveltu tuossa kokeeksi, niin eiköhän se siinä kelpaa olla. Onhan se tosiaan sivusuunnassa pikkusen paksumpi nyt sitten ja ei ole teräviä kulmia tuolla missään niin kuin oli tarkoitus sellainen saada siitä aikaiseksi. Täytyy rasvata se nyt tuolta urasta takapuolelta vielä ja eiköhän se siinä nyt pärjäisi sitten.